Nimeni on Olavi Salo ja yrityksen nimi on Toiminimi Olavi Salo. Yrityksen toimenkuvaan kuuluu turpeen nosto sekä siihen liittyen maansiirtotyöt 2 Hitachi-kaivinkoneella. Käytössämme on tällä hetkellä CX-135 metsämalli Hitachi. Valitsimme metsämallin suuren kantavuuden ja järeän alavaunun sekä alavaunun suojauksen vuoksi. Valitsimme Hitachin sen lujuuden, huollon saatavuuden ja myöskin tuttujen myyjien takia.